Eli Turun ammattikorkeakoulussa on vaihtokohteita ympäri maailmaa ja suurin osa vaihtokouluista on Euroopassa, mutta sitten on myös Euroopan ulkopuolella, muun muassa Japanissa ja Kanadassa. Meillä on Turun ammattikorkeassa kaikilla koulutusaloilla mahdollisuus lähteä vaihtoon ja joillakin koulutuksilla on ehkä vähän enemmän näitä yhteistyökorkeakouluja kuin toisilla, mutta käytännössä niin ihan jokaiselta koulutusalalta niin voi hakeutua vaihtoon. Noi ammattikorkeakoulututkinnot on käytännössä 4 tai 3,5 vuotta kokonaisuudessaan ja periaatteessa heti ensimmäisen tai toisen lukuvuoden jälkeen voi lähteä vaihtoon. Eli sitten kun kaikki sen koulutuksen niin perusopinnot on suoritettu ja sitten pakolliset kieliopinnot, eli sitten pärjää sitten siellä vaihdossakin niissä opinnoissa. Ja suosituin aika on lähteä siinä 3. vuoden syyslukukaudella. Eli periaatteessa kun sitten ehkä on jäljellä enää se opinnäytetyö ja vähän jotakin vapaa-valintaisia opintoja siinä, eli suht loppuvaiheessa lähdetään yleensä. Yleensä vaihdossa ollaan 1 lukukausi, eli syys- tai kevätlukukausi, ja mahdollisuus on olla myös vuoden mittaisen vaihdon tehdä. Ja se on oikeastaan sit se määrä, kuinka paljon niitä opintojakin voi hyväksi lukea siihen ammattikorkeakoulututkintoon, eli 1 lukukauden tai lukuvuoden opintojen verran on mahdollisuus. Meillä ei vaihtoon lähtö viivästytä sitä valmistumista, jos kaikki opinnot sujuu ihan ajallaan. Eli ne opinnot vaihdossa niin voi hyväksi lukea kokonaisuudessaan siihen tutkintoon. Joo, eli niin kuin sanoin, niin meillä on oikeastaan lähtökohtaisesti kaikilla opiskelijoilla mahdollisuus päästä sinne vaihtoon. Että jos opinnot on ihan tavoitteiden mukaisesti ja ajallaan edenneet, eikä ole mitään suuria ongelmia, niin on mahdollisuus hakea. Ja vuosittain lähtee noin 200 opiskelijaa ulkomaan vaihtoon tai sitten harjoitteluun. Eli ammattikorkeakoulututkintoon kuuluu myös pakollista ammattiharjoittelua, jota on sitten mahdollisuus myös suorittaa ulkomailla. Et jotkut valitsee myös sit sen harjoittelun tehdä ulkomailla. Tai sitten yhdistää sen, että lähtee vaihtoon ja sitten tekee harjoittelun vielä ulkomailla sen jälkeen. No, se riippuu tosi paljon siitä tietysti, että mihin lähtee vaihtoon. Eli siis ihan Euroopan sisälläkin hintataso vaihtelee maiden sisällä tosi paljon. Mutta myös siitä riippuu paljonko on mahdollisuus käyttää rahaa ja paljonko sitä käyttää ja näin poispäin. Mutta sitten siihen on saatavilla tukea siihen vaihto-opiskeluun, rahallista tukea. No, siihen on tietysti paljon syitä, eli ihan ensimmäiseksi niin se kehittää paljon niitä olemassa olevia taitoja, mitä on erityisesti kielitaitoa, oppii paljon uutta, oppii kommunikoimaan kansainvälisessä tiimissä, tekemään yhteistyötä muiden vaihto-opiskelijoiden kanssa ja sitten myös niiden paikallisten opiskelijoiden kanssa. Eli kulttuurien ymmärrys kehittyy ja sitten se avartaa maailmankuvaa tosi paljon ja sellainen rohkeus ja itsevarmuus lisääntyy hirveästi. Eli se vaihto tuo sellaista varmuutta siihen, että kun sä selviät kansainvälisessä ympäristössä, niin sitten selviää ehkä muistakin haasteista, mitä elämä tuo vastaan. Ja tietysti mikä parasta, niin yleensä saa ystäviä ympäri maailmaa, mikä on hieno juttu. Ja ammatillinen kehitys on tavallaan siitä näkökulmasta on hirveän hyödyllistä lähteä sinne vaihtoon. Eli siinä oppii sen toisen maan työ- ja opiskelukulttuurista tosi paljon ja voi vaikka rakentaa jo jotakin verkostoja tai suhteita, jos myöhemmin kiinnostaa työskennellä ihan kokonaan ulkomailla. Ja ihan työelämääkin ajatellen, eli valmistumisen jälkeen, niin kansainvälisestä kokemuksesta on tosi paljon hyötyä. Eli monet yritykset ja organisaatiot arvostaa sitä kansainvälistä kokemusta. Se tavallaan todistaa, että selviytyy haasteista
Ja nykyään ajatellaan, että se kansainvälistymiskokemus tai kansainvälisyysosaaminen ei ole niin pelkästään sitä kielitaitoa, vaan että se auttaa luovaan ajatteluun ja auttaa tavallaan ratkaisemaan niitä ongelmia, mitä meillä ehkä on ratkottavana niin kuin alalla kuin alalla. Ja ehkä sanoisin vielä sen, että se on once in a lifetime kokemus ja mahdollisuus, että siihen kannattaa ehdottomasti tarttua, että se ei välttämättä toistu hirveän monta kertaa sellainen mahdollisuus.